siinä, että kun Hartwall-areenan historiaa jonain päivänä kirjoitetaan, niin viimeisen joukkoon ovat joutuneet tänä toisella vuosikymmenellä alkupuolella tätä. Esimerkiksi Hartwall-areenalle ehtineet, sillä maailmanpuolella kertoa, että vastaisuudessa maailman tähteen keikat Helsingin Hartwall-areenalla voivat olla maatalaudalla Yhdysvaltain Venäjän pakotteiden takia. Nämä pakotteet merkitsevät sitä, että kun Hartwall-areenan on omistanut venäläistaustaiset miljardöörit, niin esimerkiksi kevään Molly Cyrus ja Justin Timberlake keikat ovat vähän niin kuin uhattuna, jos ei näistä tiloja löydy tai jos ei näitä pakotehommia sitten jollain tavalla löysemmin tulkita. Aina tässä Molly Cyruksen ja Justin Timberlakein mahdollisesti parin kiinnostavamman artistin keikan siirtymisessä Hartwall-areenalta muualle ei kuitenkaan ole se, että malli uudistaa venäläistaustaiset ihmistä, siksi konsepti pitää siirtää, vaan se, että keikat voi välttämättä muotoon mukaan pysyä pääkaupunkiseudulla. Ja tämä tietysti etelän helpotolla kermaperseiltä ja luotua suhtautumaan taudun-sekaisella ajoituksella. Ja toisaalta sitten taas naapurikaupunkien kaverit voivat aiheesta innostua ihan tosissaan. Jos nyt ajatellaan sitä, kuinka maltillisen vakavasti suorastaan närkästyneinä asiasta uutisoi pääkaupunkiseutulainen media, niin Päivät Sanomat kiskaisee sentään reikisti verkkosivuillaan. Kulkuhalli kohuaa Cyrusin ja Timberlaken konsertin Jonen päivävuoro ja Jonen Sen ajattelin kestämme konflikti.